Tervetuloa tämän kauden viimeisen viikkokatsauksen pariin. Kerran siis vielä, let's go! Jyp päättää runkosarjansa ja samalla koko kautensa tiistaina kotiottelulla Kouvolan KK:ta vastaan. Ottelussa juhlitaan haikein mielin Jyp-legendojen Mikko Kaltevan, Ossi Louhivaaran, Jarkko Immosen ja Jani Tuppuraisen viimeistä ottelua Jyp-paidassa. Suositut kioskimyyjäiset pidetään Lähitapiola-areenalla keskiviikkona. Valikoimasta löytyy karkkia, limsaa ja fanituotetarjouksia. Lisäksi ostamasi pahvifiguuri on mahdollista noutaa kioskimyyjäisten yhteydessä. Tässä kohtaa on tullut aika kiittää teitä kaikkia katsojia ja yhteistyökumppaneita tästä varsin haastavasta, mutta samalla opettavaisesta kaudesta. Ei muuta kuin aurinkoista kevättä ja pysytelkää terveinä!